Lokakuussa martat viettää perinteisesti puurokuuta. Ja erilaiset puurothan kauhean hyviä ruokia. Ne on tosi edullisia, ravitsevia, terveellisiä. Ja mitä enemmän sinne pystyy sekoittamaan erilaisia juttuja, niin sitä enemmän niistä saa ravintoa. Ja nyt vaikka tänä vuonna, kun puolukka on vuoden marja, niin voi kokeilla jonkun ruispuolukkapuuroa, mikä on ehkä hyvin perinteinen puuro, tai jotain muuta puuroa puolukan kanssa. Ja jos ei tykkää puuroista, tai lämpimät puurot ei maistu varsinkaan aamuisin, tai on kovin kiireiset aamut, niin tuore puurot on oikein hyvä vaihtoehto sinne, kun hiutaleitten joukkoon sekoittaa jonkinlaista nestettä, voi olla jogurttia tai muuta. Ja sitten marjoja, ja laittaa illalla jääkaappiin valmiiksi ja aamulla syö. Se maistuu sieltä oikein hyvin.